Karjala Antullin viranomaisien suomen kielen kilpailu pietti Petroskoissa jo neljättä kertoa. Tänä vuotena siihen osallistuu 12 tullimiestä meidän tasavallan kaikista rajan ylityspaikoista. Mitä tapahtui sitten? Sitten nainen ajetetaan saliin, jossa autosta poistetaan tavarat, koiran nuuski auton kierestä. Kilpailun tehtäviin kuului muun muassa kysymyksiä, jotka piti kääntää Venäjästä suomeksi sekä tekstejä. Niiden aiheet liittyivät nimenomaan tullimiesten ammattitoimintaan. Kilpailun osanottajien sekä tuomarilautakunnan edustajien mukaan kysymyksissä ja teksteissä mainittuja tilanteita voi sattua minä päivänä tahansa. Kielitaito nousee ja ihmiset paremmin puhuvat. Kuitenkin kielikurssit auttavat sitten hyvin käyttää sitä kieltä rajalla, töissä siellä. Ja harvoimmin sitten tarvitaan sellaista ammattitulkkia yksinkertaisissa asioissa. Se on todella hyvä asia ja helpottaa varmasti rajan ylitystä. Ja aivan sama kuin jos suomalaiset tullimiehet osaisivat venäjää Suomen puolella, niin sekin helpottaisi asiaa. Että kyllä suomen ja venäjän kielen taito rajanylityspaikoilla niin on hyvä asia ja sitä pitää edistää. Karjalan tullimiesten suomen kielen kilpailu pidettiin tänä vuonna neljännen kerran, mutta kielikursseja on järjestetty jo 8 vuotta. Tämän ajan sisällä niillä kävi noin 50 tullimiestä. Kilpailuun tänä vuonna osallistui 12 ammattilaista tasavaltamme 4 rajan ylityspaikasta, Wärtsilästä, Lytästä, Suoperästä ja Lahdenpohjasta. Se on todella tärkeä asia. Karjalan tullin työntekijöillä suomen kielen opiskelu on ensisijainen ala. Voin mainita vielä, että olemme vaikuttaneet siihen, että suomen kielen opettamista koskeva kysymys nousi esille Luoteis-Venäjän tullihallinnon tasolle, ja suomen kielen kursseja järjestetään nykyisin myös Pietarissa, ja mekin käymme niillä. Kyllä suomen kieli on vaikea, mutta minun täytyy oppia suomen kieltä. Suomen ja Venäjän välinen raja on pisin EU-raja, siksi on tärkeää, että rajavartijat ja tullimiehet käyttäisivät molempia kieliä. Karjalan tullimiehet oppivat suomen kieltä, Suomessakin pian ryhdytään venäjän kielen opettamiseen. Ensi vuonna 2017 Suomen tulli alkaa järjestämään venäjän kielen kursseja Suomen tullin työntekijöille ja ensisijaisesti niille, ketkä työskentelevät rajan ylityspaikoilla. Meillä on paljon itse asiassa halukkaita, ketkä haluaisivat osallistua näille kursseille. Meillä on henkilöitä, ketkä osaa hyvin. Sitten meillä on henkilöitä, jotka osaa jonkin verran ja sitten jotka haluaisivat aloittaa, niin meidän täytyy järjestää eri tasoisia kursseja, eli aloittelijoille ja sitten semmoisille, ketkä osaavat vähän ja sitten jo semmoisia oikeastaan keskustelukursseja. Ja näillä keskustelukursseilla niin olisi varmaan hyvä, että pystyttäisiin myös venäläisten kanssa tekemään yhteistyötä. Ja aivan sama kuin jos Karjalassa opetellaan suomea, niin voisivat tulla tänne meille Suomeen tämmöisille keskustelukursseille. Mutta näitä ruvetaan ensi vuonna kehittämään. Tämän kertaisessa kilpailussa naiset miehittävät 3 ensimmäistä sijaa. Ensimmäisellä pääsi Irina Lazareva Lytän rajan ylityspaikasta, toiseksi sijoittui Natalia Chistova Wärtsilän rajan ylityspaikasta ja 3. sijan otti Anna Zvereva Lahdenpohjan tulliasemalta. Reino Ruge, Vladimir Slavov, Aleksei Kastenka, Viestit Karjala, Petroskoista.